tehdään runkoainetta hieman. Polypropyleenistä leikataan tämmösiä pätkiä. Muutama. Eri värisiä. Noin sentin, 1,5 mittasina. Ja vähän eri mittaa aina, että sekoittaessa ne jää sitten sillä lailla mukavasti. Ei ne ole kaikki ihan saman mittaisia. Tulee parempi sekoitus. Näistä erivärisistä polypropyleenilangoista saa sitten melkoisen määrän värivariaatioita aikaisiksi. Laittelee vähän eri määrän erilaisia värejä, niin tulee sitten mitä tulee. Joskus onnistuu oikeinkin hyvin ja joskus ei sitten niin hyvin, mutta toteuttaa mitä siitä tulee loppujen lopuksi. Tietystihan sitä voisi tehdä yhdenvärisistäkin vaan pelkästään, mutta mä oon tykännyt aina sekoitella näitä. Saa semmosia murrettuja värejä sitten vähän paremmin. Toistaiseksi vielä on ihan rauhallista. Noin. Ja sitten leikitään vähän baarimestaria. Välillä voi vähän katsoa, että onko ne sekoittuneet ja niin kuin täällä nyt näkyy, niin ei ole oikein
hyvä, niin pannaan vielä uudestaan vähäksi aikaa se. No joo. Siitä tuli nyt tämmöistä. No joo, nyt ruvetaan sitten sitomaan tätä pomperoa ja koukkukin on tarpeeksi kireellä. Pohjustetaan sidontalangalla niin kuin kaikki muutkin tavarat. Niin, sitä paitsi tietysti kauhean määrä tavaraa. Ja onko nyt sitten käynyt niin, että vahingossa on tullut tämä häntäkin mukaan. Elikkä vasikahäntää, valkosta tällä kertaa. Kaivetaan siitä tommonen nippu. Saisi olla kyllä se roskapönttö tuossa jossain lähellä. Stagehand. Joo, kiitoksia. Elikkä nyt on sen verran pitkä tää vasikahäntä, että tästä saa yhdestä nipusta ton tehtyä ton sekä pyrstön että siiven. Näin. Sitä nyt ei vielä tässä vaiheessa tasailla mitenkään. Vähän katsotaan, että siinä nyt on suurin piirtein oikeassa pituudessa nuo tavarat ja laitetaan sidontalanka tähän keskelle runkoon ja siitä alas. Ja otetaan sitten tätä runkomateriaalia hieman siihen. Minä olen tykännyt tehdä sen tällainen 2 langan väliin yleensä aina. Niin, että se roikkuu tossa ja sen jälkeen pyrrä tänne alas ja langalla kiinni se niin, että toi materiaali jää tuonne 2 langan väliin ja sen jälkeen pyöräytys täältä alhaalta. Saadaan siitä tämmönen nauha. Ja minä olen tykännyt aina tässä vaiheessa laittaa tähän ihan vähän tätä nahkista. Ihan tällainen varovasti, että just ja just näkyy. Elikkä suomeksi sanottuna sitä pannaan reilusti siihen, että se on oikein tämmönen limaklöntti sitten tää koko juttu. Ja kun se on saatu sitten rasvattua nää, niin sen jälkeen pari kierrosta taakse, 4 kierrosta eteen ja sen jälkeen kokonaan taakse ja sen jälkeen kokonaan eteen.
Saadaan tommonen vähän sikarimainen siitä. Lihavan havannasikari-mallinen tosta perhosta. Tai rungosta, eihän se nyt vielä mikään perho ole. Sinne jää vähän tommosia roikkeita näkyviin, mutta se ei ole mikään haitta. Se on paremminkin etu, että siinä on vähän tommoista kaikennäköistä. Lanka jätetään tänne eteen roikkumaan ja toinen lanka on valmiina tuolla takana. Sen jälkeen haetaan siihen sitten häkiläainetta. Nämäkin tuppaa olemaan pikkusen paljon käytettyjä jo, että täytyy katsella, että onko täällä minkään näköistä ja sopivaa, mutta jotakin täytyy laittaa paremman puutteessa. Löytyisikö tosta semmonen? Vedetään se häkilä auki. Katsellaan täältä nämä pehmeämmät kohdat pois jo valmiiksi, ettei niitä jää sitten tonne. Turhaan roikkumaan sitten. On helpompi sidoskella, kun ne on. Takalangalla laitetaan häkilä kiinni tänne parilla, 3 kierroksella. Ja edelleen jätetään se lanka tonne taakse. Vedetään se vaan kireelle sinne, että se pysyy siellä ja ylimääräinen häkilä pois siitä. Sen jälkeen otetaan häkilästä kiinni, tuodaan sitä hieman taaksepäin, jonka jälkeen se viedään itsensä yli ja lähdetään kierittämään tänne eteenpäin melko tihein kierroksin. Ja yleensä mä teen tähän keulaan niin 2 ihan vierekkäistä kierrosta. Ja nyt tulee tämän langan merkitys esiin, mikä täällä etupäässä meillä oli. Eli sillä sidotaan kiinni tämä tuotu häkilä. Ja pari puolipolvea siihen kun pistää, niin ehkä pannaan nyt se 3. vielä varmuuden välttämiseksi. Ja nyt saa sitten kuulua semmonen katkeava langan ääni. Ei onneksi tippunut. Sen jälkeen otetaan tää takalanka ja tuodaan se tänne. Eteen. Käännetään siipeä vähän taaksepäin näin. Ja muodostetaan pää tänne niin, että se sidontalanka painaa siipiaiheaa vähän pystympää. Jonka jälkeen otetaan piilosolmutyökaluja muutamalla kierroksella. Piilosolmu, mä yleensä teen 3 tämmöistä solmunippua tähän, ellei lanka satu katkeamaan tuossa välillä. Sitten ei tuukko sen verran mitä sattuu olemaan. Näin. Sen jälkeen lanka poikki. Katsellaan vähän, että se on siellä päin etes.
Noin. Sen jälkeen otetaan perho irti ja käännetään se ylösalaisin. Tartutaan sivulta kiinni, puristetaan toi nippu kasaan ja leikataan se suoraan poikki. Sen jälkeen sitä sitten vähän entrataan. Se on vielä melkoisen paljon rasvassa, niin kuin näkyy, että se on vähän limpissä vielä, mutta jonkun aikaa kun se kuivuu, niin siitä tulee melko siistin näköinen. Elikkä se pitäisi olla tommonen viuhkamainen tuo siipi. Ja sivusta päin vähän tuolla melko pystyssä ja litteen niin kuin näkyy. Ja edestä katsoen tämmönen viuhka. Ja niin kuin näkyy, että vaikka siinä oli alkuunsa erittäin paljon tätä nahkista, niin nyt sitä ei enää kauhean paljon ole. Elikkä se imee itsensä tonne. Siinä se nyt noin niin kuin pääpiirteitä.